Näin se on sanottava, että Islanti on tämmönen saari, mikä on täynnä seikkailuja. Täällä voi nauttia geysiireistä ja kuumista kylvyistä ja syödä lampaanaivoja, mutta me ei tehdä mitään niistä. Nyt lähdetään nimittäin hyisevän kylmään Atlanttiin uimaan. Lasse, lähde mukaan. Joo, sä täällä nyt. Miten pitkään se oikein menee? Jee! Tänne vaan. Jää tämän kylmään. +4 astetta. On se raikasta. It's damn cold. But it feels good! Oh yeah! Yeah! Näin sitä ollaan tultu Islantiin. Ensi kosketus tähän mielenkiintoiseen maahan. Että tietysti vettä sataa ja vähän on karun näköistä. Mutta pientä kirkkauttakin on luvassa näköjään. Että ihan mielenkiintoinen vaikutelma. En kyllä tietysti vasta ajattu kuin lentokentältä pieni matka. Ja edessä on kello nyt 6 tällä hetkellä torstaita ja ylihuomenna on kisa ja nyt ajetaan sinne Isafjordi, vai mikä se paikan nimi on, tänne pohjoiseen päin ja 6 tunnin ajomatka, että me ollaan varmaan puolen yön aikoihin varmaan perillä, mutta ei se mitään, huomenna on kuitenkin lepopäivä ja vähän käydään latuun tutustumassa, että seikkailu alkaa. I'm a dimmer every day. No on täällä rupeaa olla jo ihan melkein lunta tuossa. Like a tiny bobbing head of an ocean swimmer. Ollie, Ollie, oxen free. Can you see me? Do I slowly get a raise? As I slowly eat my dinner, though my stomach might agree, I'm hardly getting thinner. Ollie, Ollie, oxen free. No niin, nyt sitten ollaan saavuttu tänne Isafjordiin ja 6 tuntia yliajettiin autoa, että pikkasen väsyttää kello yli 1:30, mutta nyt nukkumaan. Voi mennä uusi päivä. Se mikä mukavaa on tässä kilpailussa, että kaikki tapahtuu täällä kompaktisti yhdessä pienessä hotellissa ja pienessä kylässä. Tässä vieressä nimittäin on myös numerolappujenkin jako, mutta sen verran tämä välipäivä on tullut uutta uutista, että keliolosuhteet ovat muuttuneet ja kenties tuo yhtenäinen 50 kilometrin lenkki muuttuu. Eli hiihdetään pian lyhyempää lenkkiä turvallisuussyistä. Se nähdään sitten huomenna, nyt haetaan numerolappuja. On ilta ennen kilpailua ja islantilaiseen perinteeseen kuuluu tietysti kunnon pastaparty ennen kisaa, joten ei muuta kuin kiilaria koneeseen. No niin, näin ollaan kilpapaikalla. Tunti aikaa lähtöä ja lunta sataa, kova tuuli ja reittiäkin hieman muutettiin. Nyt se on 3x15 kilometriä, eli ei päästä vetää sitä hienoa maisemallista 50, mutta se kuuluu tähän hiihtourheiluun. Ei muuta kuin testaamaan liisterisuksia. My feelings are very, very fine. Because I like you very much. It's a good weather. It's always good weather in Fossalatri. My first time skiing. I've never tried this before.
drinking station here. We have energy drink and water and chocolate and bananas. Hello, how are you? Fine, thank you. How is it going? Fine, to my son, that's good. It was quite okay. It was better and better to ski, I think. On this weather condition, it was perfect to ski here. It was, yeah, so 3 laps, 15k, it was really a challenging course, but it was okay for all, I think. Do you think you'll come back again? I think I should once ski the original track, so yeah. I have to come back. Aika kova yksi joudun hiihtää 30. Tää hyvin kulki, hyvä hiihto. Suksi oli hyvä ja harmi vaan, että päässyt siihen ne kahden kaverin kanssa siihen kakkos-kolmostilaa taistelee. En mä siinä olisi varmaan jaksanut, mutta kova oli vetää yksi. Hieno hiihto. Thank you very much, that was great. Congratulations. Thank you. How was your race? Yeah, it was windy, but it was good to ski, and I mean, it was great what the organizers made with this, so it was really fun out here. Paljon syöty kakkua elämän aikana, mutta ei koskaan kyllä näin paljon kerralla. Onneksi tänään tarvii laittaa kaloreita. So fucking tasty, you should try. I do know why, because it's so tasty. Näin se rupeaa meidän Islannin matka olemaan pikkuhiljaa loppupuolella. Jätettiin lumimyrsky taakse ja saavuttiin tänne aurinkoiseen Reykjavikiin. Ja kylmä täälläkin kyllä on, mutta eikö lähdetä tsekkaamaan, mitä tämä kaupunki tarjoaa. Ainakin jotain turskanpäitä tai muuta vastaavaa. Am I dimmer every day? Am I just a little glimmer? Like a tiny bobbing head of an ocean swimmer. Vielä ei löytynyt sitä kuuluisaa turskanpäätä, mutta ehkä täältä sitä voisi löytyä. Tulikin jo koti-ikävä. Tästä turskaa sitten löytyisi. Paikka on kiinni. No niin, löytyyhän se turska. Se muutani kuivattuna.
The darkest horse, that's the